Oho, hei siellä! Kuule, kaipaatko elämääsi eksotiikkaa ja uusia kokemuksia? Etkö halua maksaa itseäsi kipeäksi kalliista lentolipuista? Ei hätää! Kuumimmat seikkailut löytyvät lähempää kuin uskotkaan. Lähde Sultan Adventuresin matkaan! Huvittaisiko tutkimusretki päivän tasaajan eteläpuolen pusikossa? Kutkuttavatko vähän poljetut urat karuilla takamailla? Vai haluaisitko vain kiivetä yhä korkeammille huipuille? Sultan Adventuresin matkassa voit kokea jotain aivan uutta. Tai iskeä vähän kipinää kotopuoleen. Turvallisuutesi on meille tärkeää. Hätätilanteen, siis flaksin sattuessa, avaa pakkaus ja aseta kumipaikoilleen. Hoitele sitten vasta partnerisi. Just näin. Kondomin käyttö on helppoa ja ehkä vähän mukavampaa kuin pikku väärinkäsitys tullissa. Ole oman elämäsi seikkailija turvallisesti onnelliseen loppuun asti. Sultan Adventures, jottei lentäisi minne sattuu.